No niin, sää lämpenee nyt päivä päivältä ja tosiaan etelästä virtaa meidän tuota hyvin lämmintä ilmaa. Tämän päivän parinkymmenen asteen lukemat ovat vaatimattomia siihen verrattuna, mitä sitten on tiedossa. Tällä hetkellä maan pohjoisosassa on liikkeellä tuollainen sadenauha, joka on voimistunut tässä lähitunteina, viime tunteina, mutta nyt yötä kohden se sitten heikkenee, liikkuu itään ja siinä oikeastaan nuo sateet sitten tästä lähivuorokaudelta olivatkin. Huominen menee enimmäkseen poutasäässä, Maan keskivaiheella voi tulla jokunen sadekuuro tuossa aamulla ja yölämpötilatkin pysyvät nyt jo aika korkealla, etenkin maan eteläosassa. Ja päivästä tulee hyvin lämmin. Kesäisen lämmin oikeastaan koko maan eteläpuoliskolla ja todellakin täällä lounaassa hieman sisämaan puolella voi sitten helleraja täyttyä jo huomenna. Rannikoilla kannattaa kuitenkin ottaa huomioon, että merituulta muodostuu päivällä sekä länsi- että etelärannikolla, mutta etenkin Länsirannikolla se kyllä viilentää asteen pari selvästi tuota rannikon lämpötilaa. Pohjoisessakin on lämmin päivä tulossa, mutta ihan vielä ei päästä 20 asteeseen Lapin alueella. Poutaiseksi sää kuitenkin jää myös pohjoisessa. Ja sunnuntain jälkeen sitten päästään helle, helteen makuun suuressa osassa maata. Nimittäin maanantaina voi ydinlukema olla idässä jo jopa 30 asteen paikkeilla. Ja näyttää siltä, että koko maan eteläpuoliskolla maanantai on hellepäivä aivan noita rannikkoseutuja lukuun ottamatta. Alkuviikolla kuitenkin ilmamassassa alkaa olla myös sen verran kosteutta ja epävakaisuutta, että ukkoset yleistyvät ja maanantaina varsinkin maan länsiosassa voi ukkostaa. Ja pohjoisessakin lämpenee. Siellä tosiaan viimeiset lumet lähtevät sulamaan rivakkaa tahtia ja pientä tulvimista voi siis alkaa esiintyä. Ja länteen on maanantai-illaksi tiedossa todennäköisesti aika komeat ukkoset. Ja lämmin jatkuu, mutta loppuviikolla sitten viilenee.